äsken äitin kanssa ampalaa ja mä haluaisin silleen meikata, mutta mua ei tee mielen meikata tai silleen mä en jaksa meikata. Joten mä en varmaan nyt vielä ainakaan meikkaa, mutta olisi ihan kiva meikata sen takia, koska mä näytän nyt ihan pojalle, koska mulla ei ole meikkiä. Laitetaan mun kynttilät päälle. Mun pitää siis laittaa ne tämmöisellä päälle, koska mä en yllä tonne pohjaa saakka sytkärillä, koska muuten minun näppini palavat. Elokuun kunniaksi laitetaan kynttilöitä. Mä nyt ajattelin laittaa tähän mun tietokoneeseen ton Netflixin, koska mulla ei oo. Niin kireudun nyt siihen. Mutta mä nyt ajattelin laittaa Netflixin tähän mun tietokoneeseen. Jos mä osaan laittaa. Tää on siis pinkki tää näyttö. Mä voin näyttää. Tämmönen ihan sikakirkas. Mä laitoin tämmösen pinkin. Mut voi olla, että mä vaihan tän, koska tää on ihan sikakirkas. Joo. Mulla on tää pinkki hiiri. Ihan sikahienoa. Sit mä voin vaihtaa tosta nyt värejä. Ihan sikakiva. Ihan sikakiva. Muuten me mennään jossain vaiheessa tonne Haaparantaa. Oliko se Haaparanta? Ne on kuitenkin Ruotsia. Mennään siis Haaparantaan. Jossain vaiheessa, varmaan 2 viikon päästä, 3 viikon päästä, mä en tiedä. Jossain vaiheessa mennään Haaparantaa. Niin mä ehkä teen teille videon siitä. Tai siis luultavasti mä teen videon teille siitä. Koska mä tein viime vuonnakin ja mun mielestä se oli tosi hyvä. Mä vaan ärsyttää, että se näyttö kertaa kaikki tykkäykset. Niin mä taju, aina kun mä teen mun mielestä hyvän videon, niin siihen tulee ihan sikahuonosti niinku tykkäyksiä. Sitten kun mä teen vaan semmosen lällyvideon, no joo, mä teen nyt nopeasti tämmösen videon. Mäpä nyt nopeasti vaan lähetän tänne. Ja tällä ei tää edes ole hyvä. Sitten yhtäkkiä siinä on 1000 näyttökertaa. Ei se ole silleen paljon. Ja sit siinä on joku 40-20 tykkäystä. Ei se käy silleen paljon, mutta se on mulle paljon YouTubessa siis oikeesti. Niinku, kun tuntuu, että YouTubessa on tosi vaikea saada seuraajia tälleen, koska on niin paljon parempia niinku YouTubettajia, niinku justiin, no en mä nyt tiedä kaikkia muita, mitä muut haluaa niinku kattoo. Mut eihän ketään kiinnosta tämmönen tavallinen tyttö, kuka tekee tylsiä videoita ja harvoin niin. Mut siis ihan sikana tullut seuraajia. Niinku, teitä on tullut yli jo 300. Et oikeesti kiitos tosi paljon kaikille. Ja kohti 1000. Oikeesti mä ootan sitä, kun mä saan 1000 seuraajaa, koska se on paljon. Mut siis vielä on muutamia satasia, mitä pitää. Mutta 300 on oikeesti tosi paljon. Niinku kiitos tosi paljon oikeesti kaikille, ketkä seuraa. Se auttaa mua tosi paljon ja piristää mua ihan sikana. Ja mä yritän aina niinku tehdä niinku enemmän videoita tälleen, mutta mä oon tosi tämmönen, mä oon siis epävarma ihminen, niin sitten mulla menee vähän mielenkiinto tähän, että en mä jaksa kuvata itseäni jatkuvasti. Sitten tulee vähän semmonen, että en mä halua, kun mä näytän tältä. Ja sit niinku en mä halua editoidakaan mitään niinku videoita, koska mä näytän kauhealle. Ja tälleen, mä en halua sanoa itsestäni tolleen. Mutta ja mä oon yrittänyt vaihtaa tätä mun käytöstä, mitä mä ajattelen itsestäni. Mut se on vähän vaikea. Mut joo. Kuitenkin haluaisin tehdä enemmän videoita, mut niin. Mä en monesti vaan jaksa niinku editoida, mutta ehkä kun mä saan tän tietokoneen sit silleen, että mä alan oppia tätä että alan oppia editoimaan videoita tällä tietokoneella siis, niin ehkä enemmän tulee videoita. Ehkä. Uskomatonta, koska teitä on tullut tosi paljon jotenkin. 300. Vaikka mulla on 800 seuraajaa niinku TikTokissa, mut puolet on tullut, koska mulla oli MSP-käyttäjä siinä. Niin puolet on tullut toki siitä. Mut joo, kuitenkin se on ihanaa, että teitä on tullut niin paljon kuitenkin jo. Vaikka mä oon jo vuoden jo tehnyt YouTubea, mutta se on silleen kuitenkin vähän. Koska niinku nykyään ei saa YouTubesta niin helposti kuitenkaan seuraajia. Niin niin kiitos tosi paljon ja kiitos kaikille kehuista ja tälleen. Ja niin mä oon tosi niinku, se on ihanaa vielä kun pääsee tästä epävarmuudesta pois. Koska mä oon tosi epävarma. Siitä pääsee eroon, niin jos siitä edes ikinä pääsee toivottavasti. Niin ehkä mä sitten vittin tehdä enemmän videoita silleen, vähän enemmän kuvata ja silleen jättää videolle niitä juttuja, klippejä, koska mä poistan puolet mun videoistakin, tai siis kun editoin, niin mä niinku puolet vaan niinku, tietteeks,
editoin pois, koska mä oon niin ruman näköinen. Siis mä en halua haukkua itseäni, se on ihan kauhea asia. Jos joku mun kaveri on silleen hyvin ruma, ei mä, vaan se mun kaveri haukkuu itteensä. Niin mä oon ihan silleen, että mitä sä voit sanoa noin, mut siis mä oon ite semmonen ja mä oon tosi paha siinä. Ja se on tosi huono käytös. Tälleen, mutta kun, en mä tiedä. Ja mä nyt alan katsoa Netflixistä mun sarjaa. Mä teen nyt itselleni semmosen snack-jutun. Mä teen siis näitä. Laitan päälle tätä maapähkinävoita hunajaa, sitten banaani. Mä ajattelin nyt, että mä laitan, ei tekoripset, vaan siis mä ajattelin nyt, että mä laitan ripsiväriä, koska mulla ei ole nyt enää mitään tekemistä, kun mä oon jo pari tuntia tuli puhelimella, niin joo, ja tulis vähän silleen itse varmaan pelaa. Mut joo, laitan ripsiväriä. Moneen päivään mikkiä, tai no varmaan 2 päivää. Ne on kuitenkin niin jotenkin näytän ihan eri ihmiseltä, mut on paljon itsevarmempi olo kuitenkin. Et joo. En mä paljon, siis mä vaan laitan kulmat ja ripsiväriä. Ja nää kulmat on ihan kauheat, apua. Mut mä nyt lopetan tämän videon. Katsotaan, tuonko mä edes lähettää tätä videoa, koska mä en tehnyt tänään oikeasti mitään. Mä vaan niin olin puhelimella, me nopeasti käytiin tommosessa puutarhasysteemissä, mä en tiedä mikä ton nimi oli. Mut joo, käytiin vaan siellä äitin kanssa nopea kävelee. Ja tälleen, mut joo, en tehnyt siis mitään. Olin vaan niinku puhelimella ja olin vaan kotona tälleen, että joo. Mut ei mulla muuta. Et tilaa ihmeeskanava ja joo. Kiitos, että katsot tänne asti ja nähdään seuraavassa videossa. Heippa!